Tämmöiselle tilanteelle, kun ollaan saatu kaverin jalka tänne ylös ja lähdetään tekemään tästä erilaisia alasvientejä. Mietitte, että mihin kaikkiin asentoihin tästä voi päätyä, niin yksi on esimerkiksi semmoinen, että kun te heitätte tänne, niin te voitte päätyä tänne kaverin suljettuun kaardiin. Se on tietysti yksi vaihtoehto, jos tykkää olla suljetussa kaarissa, mutta siinä on jonkin verran avaamista jäljellä. Se ei ole välttämättä sen puolesta paras mahdollinen. Toinen vaihtoehto, että te kaadatte sen kaverin sillä tavalla, että te jätte tänne ja sen jälkeen te olette kaverin avoimessa kaarissa ja joudutte taas ohittaa kaadia. Sitten on niitä vaihtoehtoja, joissa päästään niin kuin esimerkiksi sillä, että päästään sen verran lähelle, että ollaan niin kuin lähellä ohittamista. Ei välttämättä vielä ihan ohi, mutta lähellä ohittamista. Mutta se on hyvä pointti se, että ensimmäisenä kannattaa miettiä, kun teillä on tuommoinen kontrolli, noin hyvä asento, että mihin te oikeastaan haluatte päätyä. Sitten kun me tehdään tässä sparrissa, niin se vauhti kiihtyy ja yllättäen se alkaa unohtua se, että mikä siinä merkkaa. Eli se merkkaa, että mihin te haluatte päätyä siihen lopuksi. Itse asiassa sen jälkeen, kun se lähtee kaatumaan, niin mä niinku ikään kuin rupean jo jarruttamaan sitä sen kaverin kaatumista. Eli nyt kun se lähtee kaatumaan, niin mä yritän saada sen mieluummin semmoisessa pienessä paineessa tähän asentoon, jotta se ei pölähtäisi tuohon alas ja lähde karkuun vielä. Semmoinen parempi suunta on vähän tämmöinen, että se pyörii tänne näin. Ja sen jälkeen niin kuin ikään kuin se kaveri joutuu vähän hyppiin, te paatte vaan jalan yksinkertaisesti eteen. Ja heti kun te huomaatte, että se rupeaa kippaa kaatuu, niin välittömästi ruvetaan vähän jarruttaa sitä alasmenoa ja pannaan se jalka sinne polvivatsalle. Että kun se kaatuu maahan, niin mä oon niin melkein valmiiksi tulos ohi. Se kaveri ei varsinaisesti pysty alkaa pelaamaan kaardin, niin kun se selkä on maassa. Ja siinä kohti mä oon jo tulos ohi. Eli tuosta kiinni, nyt kaveri nurin. Mä pidän vähän täältä kiinni ja tuun suoraan sain. Me saadaan tuo tilanne aikaiseksi on se, että mä nostan omaa jalkaa tänne ja tuon sen toisen jalan tänne yli. Ja sen jälkeen taas tyyli on vapaa, miten tästä mennään. Voi tulla kummankin puolelle tahansa. Mutta jos mä tuun tältä puolelta ohi, niin sama juttu mä haluan yrittää se heittää se jalan ohi. Ja taas sillä idealla, että pitäisi päästä päällimmäiseksi. Muuten tyyli vapaa. Ja taas kasvavaa vastustusta vasta kaverilta, mutta ei mitään hirveän kovaa. Okei, mene. Kun te saatte tämän jalan kiinni täältä, niin se ensimmäinen homma, mitä me kohta sparrissa koklataan, on se, että älkää päästäkö sitä jalkaa pois. Tää on niin hyvä positio, tästä on helppo viedä alas, jos te saatte tämän pidettyä tämän jalan. Toinen homma on se, että kaadatteko te tänne suuntaan tai tonne suuntaan tai tonne suuntaan, niin sillä ei ole niin paljon väliä. Mutta millä on väliä on se, että mihin me päädytään, kun se peli päättyy. Mä mieluummin haluan päästä semmoiseen asentoon, mihin mä haluan päästä, kuin että pääsen semmoiseen asentoon, mihin kaveri haluaa päästä. Eli huomaatte sen helposti, että mitä enemmän te yritätte heittää, niin sitä helpommin se kaveri itse asiassa pääsee sieltä pois. Mitä kontrolloidummin te viette sen alas, sitä todennäköisemmin te pääsette siihen hyvään positioon. Pakko ei mennä suoraan ohi, eikä polvi vatsalle. Voitte itse päättää mihin menette, mutta jos teillä käy niin, mikä usein käy, te heitätte hienosti ja kovaa ja jäätte itse pinoon alle. Hyvin. Ei sillä. Okei, laitetaan syntit suuhun ja kokeillaan tätä käytännössä.